Jarmo täällä, ja mitäs mieltä olette uudesta introsta? Joka tapauksessa tässä videossa sukelletaan pelipaitojen ihmeelliseen maailmaan. Videoaihe on katsoa, että mitkä tämän pelin paidoista on mun mielestä 15 parasta kotipaitaa ja 10 parasta vieraspaitaa. Mähän tein vuosi sitten aika vastaavanlaisen videon, sen nimi oli Top 20 pelipaidat, sen voi käydä katsoa sieltä, mutta sillä videolla ei ole oikein mitään painoarvoa tämän uuden videon suhteen, koska mielipiteet muuttuu. Mä koitin nytkin tehdä sen silleen niin kuin kahdella erilaisella arvioinnilla, että mä sain otettua niiden keskiarvon mun mielipiteestä, koska ne vaihtelee aika nopeasti aika tiuhaan tahtiin kaiken kaikkiaan. Mutta silti ykkösestä nyt ei ollut epäselvyyttä. Eli videon lopussa paljastetaan ne joukkueet, millä mä menen vetämään koko seuraavan vuoden täällä NHL16 hutissa. Ja sitten vielä lisäksi niin se ero siihen viime vuotiseen videoon on se, että nyt on siis 15 kotipaitaa 10 sijaan, koska tässä pelissä on nyt sitten tunnetusti paljon enemmän kiinnostavampia kotipaitoja kuin sitten vähän näitä laimeempia vieraspaitoja. Mutta joka tapauksessa tämän pelin pelipaidoista, niin niitähän on monta sataa joka liigassa. Ja huikeata kehitystä nähtiin nyt, kun mä kattelin noita paitoja, että siellä oli esimerkiksi Euroopan liigoista Moodoolla ja Pelikanssilla oli vaihtoehtopaitoja. Olin siitä erittäin yllättynyt, ja sehän on suorastaan mahtavaa. Lisäs vaan enemmän niitä paitoja. Maajoukkojen paidat nyt ensinnäkin. No, ne tulee sitten World Cupin jälkeen varmaan, luulenpa. Voi että, voin kuvitella. Mutta joka tapauksessa, niin niistä sadoista painoistahan sitten on ihan kiva lähteä valitsemaan. Ne mun valintakriteerit on tietysti ihan katsojan silmissä näin ollen. Ja totta kai tälle vuodelle tulee nyt nämä niin sanotut läskipaidat mukaan, mitä siellä PS kolmasella vielä oli, eli jotkut paidat olivat muotoiltu silleen, että ne näytti semmoisilta musopainijalta siellä kentällä, kun niillä viiletti, mutta nyt ei enää, tai no on tässä kyllä ihan pikkunen ero mun mielestä vieläkin niiden originellin läskipaitojen kanssa, mutta ei se, ehkä se on vaan tunnetta siitä, että pomppii, ja joka tapauksessa niin ne jutut, mitä mun silmää miellyttää, niin ne on periaatteessa aika simppelit, että kiinnostavia värejä, selkeä sommitelma, ei mitään hirveän monimutkaista semmoista Uber tai semmoista, että selkeät värit, kolme pääväriä maksimissaan, ja sitten jos on jotain muita, niin ne on sitten ihan poikkeuksia ja näin ollen, että niiltä voisi oikeastaan lähteä. Sommitelmat ja kaiken kaikkiaan, mä kävin vielä pelissä niillä, että miltä ne selkäpuolet näyttää, koska eihän tästä nyt kaikkea nää logolla siinä itsessään, niin ei ole oikein väliä, että mikä logo siinä on tai onko logo ollenkaan. Mutta ei se ihmeellisempiä, että voidaan lähteä kattelemaan sitten noita paitoja nyt sitten pikkuhiljaa. Katsotaan ne hutin ulkopuolella 3D-mallinnuksella, koska on sen hienompi katsoa kuin näitä hutin paitoja. En mä mitään kokoelmaa ohjeista täällä tekemään tai mitään. Tietysti ne löytää tätä hutista sitten omilla tiedoillaan. Helppo katsoa ne samat, ne on hutin ulkopuolella siellä 3D-järjestelmässä kuin sitten täälläkin. Joten tästä lähdetään sitten. Mä vaan alan täältä latelemaan Top 10 vieraspaitoja sitten järjestyksessä, katsotaan niitä. Alkaa siis lähtölaskenta. Siellä on 10 AHL Chicago Wolvesin vieraspaita. Tuossa se on merkitty kodiksi, mutta AHL:ssähän sitten nämä menee yhä päin vastoin. Siellä 9 Västra Frölunda Indiansin vieraspaita. Siellä 8 Lahden Pelikanssin uusi vieraspaita. Tykkään tuosta musta ja syönin sommitelmasta. Siellä 7 Anaheimin retropaita, eli niin sanottu Disney-paita 90-luvun siitä, kun seura perustettiin. Eli nämä paidat on legendaarisia ja totta kai ne pitää löytyä täältä listalta, mutta viime vuonna ne oli läskipaitoja PS3, niin mä karsin ne kaikki pois, niin no, nyt ne on täällä. Siellä 6 jälleen paita AHL Chicago Wolvesista, vaihtoehtopaita. Eli tommonen retron, tommonen kulahtaneen valkoisen värinen sitten selkeässä linjassa punaisten raitojen kanssa. Tuommoisten vähän, myöskin vähän vanhan ajan myrkyllisten punaisten väriaineiden kanssa, mutta ei siitä se enempää. Siellä 5, Kelowna Rocketsin, myöskin tuore paita. Tuossa noin näkyy taas vähän syaania, mutta nyt sillä on sitten punaisia raitoja siellä kanssa. Toi näyttää takapäin ihan jees siltä, siellä on tota pelipaidan ympärillä on ihan kivat ne sommitelmat ja miettiä, että jos täällä voisi luoda joukkueen, niin toi on aika semmonen perussetti, mitä sieltä voisi lähteä hakemaan. Tuommoiset linjat, niin löytyisi varmaan sieltä, jos paitamalleista alkaisi etsimään. Siellä 4 Los Angeles Kingsin
tuore stadion paita tosta viime kaudelta. Siellä 3 CHL Prospectsien jälleen valkoinen CHL-paita. Tää on itse asiassa legenda suunnilleen. Tää on ollut täällä niin monta vuotta. Pikkuhiljaa täältä CHL-kokoelmasta karsittiin ne vähän hienommat semmoset ihan hazardipaidat pois. Ei nyt välttämättä hienoja ollut, mutta ne oli ihan siis täysin vaihtoehtopaitoja. Tänne jäi vaan nää. No mutta kuitenkin. Tuommoista violetta ja punaista suhdetta ei löydy mistään muualta. Ja siellä 2 New York Rangersin Winter Classic-paita 2011-2012 Philadelphia vastaan. Se oli viime vuonna ensimmäistä kertaa saatavilla Hutissa, ja mä käytin sitä. Mutta tänä vuonna se on vasta siellä 2. Kuvastaa jotain. Jätetään se siihen kakkoseen, katsotaan mikä on sitten videon lopussa se ykkössija, koska nyt siirrytään pikkuhiljaa kotipaitoihin. Elikkä peräti 15 kotipaitaa. Tää menee kuitenkin aika nopeasti. Siellä 15 Philadelphian just se vastaava paita siitä Winter Classicista 2011-2012. Tää kuvastaa aika kovaa tasoa, kun tommonen paita on vasta siellä 15 joka tapauksessa. Siellä 14 Quebecin liigan Drummondville Voltigeersistä Alternate-paita, joka on ollut tuolla monta vuotta. Mä perustelen tätä samalla asialla kuin viime vuonna. Siinä on miekka. Siellä 13 San Jose Sharksin viime kaudella käyttävä stadion paita. Siellä 12 ollaan jälleen Lahden pelikaan, siis katsomassa just nyt nimenomaan sitä vaihtoehtoista paitaa, mikä on SM-liigajoukkueeseen kirjattu. Liigajoukkueeseen, Mäkin hei mietin tätä ensin, ennen kuin mä näin tän takapäin. Siellä 11 palataan vielä kerran AHL:n Chicago Wolvesiin, ja sieltä nyt se kotipaita. Tääkin on ollut monta vuotta, ja aika lailla semmonen kestosuosikki myöskin tietyissä piireissä ollut. Mut nyt siihen varsinaiseen top 10, ja sen avaa tämä toinen Euroopan vaihtoehtopaita, Moodoo Hokista. Ihan siis aika lailla uusi paita. Se on just jännä siinä, kun suhteuttaa viime vuoteen, niin ne mitkä oli silloin uusia, niin nousi silloin sinne listalle just sen takia, koska ne oli uusia sinällänsä ja nytten, no ne on vuoden vanhoja jo ja sitten uusia pukkaa sieltä tilalle, niin tää on ihan yksi selitys sille, että miksi tää on nää listat hyvin erilaiset kuin viime vuonna. Siellä 9 Lake Erie Monstersin vaihtoehtopaita. Cleveland lukee siellä ja tommonen retrovalkoisen ja tommosen hienosinisen välinen suhde. Mä en niin kauheasti sinisiä itse asiassa, semmosen valtaväri sinisiä ottanut, koska nehän kaikki tulee Torontosta ja ne näyttää kaikki samanlaista kuin Toronto. Ja itse asiassa semmosia NHL:n perusvärejä, niinku Original Sixissä näin ole, niin niitä ei kauheasti oo täällä. Siellä 8 Grand Rapids Griffinsin tuore vieraspaita, no joo. No, se on uusi paita, sillä sitä perustelen. Olihan niitä tietysti semmosia, jotka ei tänne päässyt, mutta siellä 7 Nashville Predatorsin vaihtoehtopaita. Yhtä solidi kuin aikaisempinakin vuosina. Ja nyt sinne siellä 6, ja täältä löydämme sen Disney-paidan kotoisemman muodon. Tommosia kahta väriyhdistelmää, niitä ei vaan löydy yksinkertaisesti mistään muusta paidasta. Unohdin sanoa, että yksi juttu semmoista, mitä mä painotin, oli myös symmetrisyys. Sen lisäksi sen takia useimmat Saksan liigan paidat aika lailla ei oikein sopinut mun silmään esimerkiksi. Mutta tän kohdalla se on aika lailla poikkeus, koska tää on vaan niin klassikko. Siellä 5 Blainville Wabrandin uusi vaihtoehtopaita. Kyllä näyttää jänskältä. Käykää itse katsomassa tarkemmin. Siellä 4 jälleen Kelowna Rocketsiin. Täältä sen kotipaitainen muoto. Jaahas. No uusi paita, mutta kuitenkin. Kyllähän tuo mukavalta näyttää, mutta silti vasta siellä 4 joka tapauksessa. Siellä 3 Pittsburgh Penguinsin vaihtoehtopaita. Myöskin tuore. Tää on jäljitelmä siitä 90-luvun alusen paidasta, millä ne voitti 2 Stanley Cupia, mutta kyllä tää on vähän erilainen. Tää on paljon keltaisempi. Se oli paljon vaaleankeltaisempi ja ehkä se näytti vähän pliisulta. Ja sen lisäksi se oli viime vuonna läskipaita, jotenka nyt tänne on tervetullut. Siellä 3. En vedä yhtään kotiin päin. Ja näin pääsemme siellä 2. Se on Chicago Blackhawksin toinen kotipaita. 0607 paidat, niin nehän on aina täällä pelissä ollut. Koska ne oli ekat paidat, mitkä lanseerattiin tonne PS3:lle.
koska se oli eka peli, mikä tuli PS3, se NHL 08. Niin siellä ne lasetti ne uudet paidat, ne ei sen jälkeen koskenut niihin. Eli ne oli läskipaitoja kaikki niin kuin ihan viime vuoteen saakka. Mutta nyt tämä paita on tuotu tänne tuoreena 07-versiona, joka näyttää samanlaiselta oikeastaan kuin kaikki muutkin. Voisihan sitten tässä nyt pistää sen, että täällä on tämä 13-14 klassinen, mutta tää on vähän erilainen. Tää näyttää mun mielestä jotenkin vähän... Tossa on jotain semmoista, mikä töksähtää mun mielestä suhteessa just tähän alkuperäiseen tän näköiseen paitaan. Ja se on siellä kaksi. Jotenka nyt, kun on sitten kaikki käyty läpi, niin katsotaan se voittaja parivaljakko. Ne tulee samasta tiimistä. Ja kuten te muistatte, pitää nyt vähän taustottaa tätä. Viime vuonnahan Belleville Bulls oli se tiimi, mistä mulla oli se kotipaita. Musta, kelta, punainen. Ja mä oon vähän nyt ehkä biased tässä hommassa, koska mä halusin mahdollisimman samannäköiset paidat kuin ne. Mut niitä ei oo enää, koska Belleville, se seura, se vaan lakkas. Tai mä en muista, että lakkasko se vai siirrettiinkö se. Tais lakata. Mutta joka tapauksessa, niin täältä löytyy tästä pelistä yksi semmonen paita. Semmonen kotipaita, mikä näyttää aika samalta. Ja siihen samaan syssyyn päätän valita myöskin sen vieraspaidan mukaan. Se on retropaita, joka pääsee uudelleen NHL-kaukaloihin ensi kaudella sen joukkueen lanseerattua sun heidän vaihtoehtopaidakseen tulevalle kaudelle. Mutta tää oli pelissä myöskin viime vuonna, ja se johtui siitä, että se oli nimenomaan läskipaita. Jotenka voittajat tulee mun kirjoissa olemaan tulevalle vuodelle. Vancouver Canucksin 90-luvun puolivälin paidat, millä ne sinne finaaleihin ekaa kertaa pääsivät. Näyttää lähes identtiseltä kuin viime vuoden Belleville-paita tuo tuossa. Mutta nyt se on käyttökelvollinen. Jotenka se siitä katsotaan vielä tässä näin, ne on aloituksessa. Ja lopuksi siirrytään huttiin lasettamaan ne mun varsinaisiksi paidoiksi. Lisäksi mä annoin teille vihjeen siitä, että mikä tulee olemaan myöskin mun logo seuraavalle vuodelle. Se on musta All Starsi. Kaiken kaikkiaan aika neutraali logo ja näyttää kuitenkin aika hienolta. Joten siinä se tältä erää. Jatketaan tulevien videoiden merkeissä. Aika lailla nyt sarjoina menee sitten matka mestaruuteen EASHL ja viikon jengit toistaiseksi. Vasta marraskuussa aletaan kattelee niinku todella aktiivisesti niitä kokoelmavideoita sitten. Tää oli erikoisvideo, joka tulee vaan kerran vuodessa, joten se meni sitten suoraan spesiaalien soittolistaan. Näkemiin tältä erää ja tulevien videomerkeissä näissä paidoissa, hutissa.